Tervetuloa on pariin. Eilen nähtiin Bitcoinissa ihan todella kovaa nousua, kun yhden päivän aikana Bitcoin tuli yli 10 ylöspäin. Tällainen päivän nousu on isoin nousu, mitä me ollaan Bitcoinissa nähty yli vuoteen. Ja tässä kuvaushetkellä Bitcoin hinta on nyt noin 44 200 dollaria. Mä julkaisin viime kuussa video, missä mä mietin, että olisiko 33 000 dollaria bitcoinin pohja tässä laskussa, ja tällä hetkellä meillä on vahvoja merkkejä siitä, että se on nimenomaan ollut just se pohja, mutta markkinatilanne on edelleen tosi epävarma, mikä voi aiheuttaa myös nopeita laskuja, nyt kun ollaan nähty myös nopeita nousuja. Pitkässä juoksussa mikään bitcoinin liittyvä ei ole mun mielestä muuttunut, sillä on erittäin hyvä potentiaali vieläkin tulevaisuudessa tehdä kaiken näköistä, ja itse asiassa viime viikkoina tämä on nyt tullut yhä enemmän esille. Ensimmäinen Kanadassa, kun konvoi mielenosoitteen pankkitilejä suljettiin, jonka jälkeen heille lahjoitettiin rahaa bitcoinilla, ja yksityisen ihmisten bitcoin-lompakoitahan ei voi sulkea. Ja itsessään tästä mielenosoituksesta voidaan olla montaa mieltä, mutta tässä kohtaa just tämä bitcoinin liittyvä asia on se kiinnostava kohta. Ja nyt tämä on nähty vielä enemmän sen jälkeen, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Nyt muun muassa Venäjän rupla on tullut lähipäivinä tosi paljon alaspäin EUn tekemiä pakotteiden takia, ja tämä on näkynyt myös siinä, että venäläiset on vaihtanut ruplia bitcoiniin. Ja tämä voikin olla yksi syy siihen, että me nyt nähdään bitcoinissa näin kovaa juoksua ylöspäin, koska esimerkiksi eilen bitcoinin ja ruplan välinen trade volyymi on korkeimmillaan, missä se on ollut viime toukokuun jälkeen. Ja sitten kun siellä ollaan nähty iso volyymiä ja ollaan saatu hinnan nousua ylöspäin, niin sitten siellä on sen jälkeen nähty myös shorttien likvidointeja monen sadan miljoonan dollarin edestä. Ja nyt ollaan noustu takaisin melkein helmikuun huippulukemiin. Me ollaan nyt tosi lähellä 45 000 dollaria, missä me käytiin helmikuussa testaamassa, ja 45 000 dollaria oli sit taas aiemmin meidän alempi tukitaso, kun me oltiin 45 000 ja 52 000 dollarin välissä. Ja 45 000 dollaria oli tosi vahva tukitaso tosi pitkään, ja sitten kun me mentiin sen alapuolelle, niin nyt se 45 000 on sitten taas pysynyt vahvana resistanssitasona, eli se on nyt se taso, mitä mä itse seuraan, minkä yläpuolelle tarttis päästä, jotta voidaan olla positiivisempia Bitcoinin tulevista kurssiliikkeistä. Mutta niin kuin mä sanoin, niin epävarmuus markkinalla on yhä tosi vahvasti läsnä. Ensinnäkin meillä on nämä kaikki EUn asettamat pakotteet Venäjälle ja Venäjän asettamat pakotteet EUlle ja sen vaikutukset talouteen, minkä vaikutuksia me tullaan vaan tutkimaan tulevien kuukausien ja vuosien aikana. Tän lisäksi inflaatio ei ole kadonnut mihinkään ja Venäjän hyökkäys Ukrainaan myös vaan itse asiassa kasvattaa inflaatiopainetta sen takia, muun muassa, että öljyssä on nyt kovaa hinnannousua, maakaasussa ja biokaasussa on kovaa hinnannousua ja energian hinnannousu on yhtenä isona syynä ollut siellä, me ollaan nähty kovaa inflaatiota. Toki inflaation nousulle voidaan nähdä myös vastapainetta, jos ihmiset esimerkiksi vähentää kuluttamistaan, niin sitä kautta nostopainetta niille hinnoille ei oo, jos kulutus pienenee. Ja sehän yleensä tapahtuu, jos ihmisiä jännittää, että sotatilanne laajenee esimerkiksi heidän omille alueilleen, tai ylipäätään varautuu siihen, että täytyy olla enemmän rahaa säästössä, jos taloudessa menee huonommin. Ja toi kulutuksen lasku voi olla sellainen asia, mikä pistää inflaatiota alaspäin, mutta me ei voida tietää, mitä tulee tapahtumaan. Inflaatioon liittyen iso jännittävä asia on se, että esimerkiksi Jenkeissä ollaan muutaman viikon päästä odottamassa korkojen nousua, Fed on ilmoittanut, että maaliskuun, onko se 14. ja 15. päivä, kun heillä on tuo kokous, niin sen kokouksen aikana päätetään ensimmäisistä koronnostoista, mitkä on oletettavasti 0,25 tai 0,5 prosenttia. Ja tällä hetkellä markkina odottaa, että Fed ei lähde nostamaan korkoja enempää kuin 0,25 prosenttia. Myös Euroopan keskuspankilta odotettiin korkojen nostoja ennen vuoden loppua, mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että semmoisia ei todellakaan tulla näkemään. Koska sitten taas EU-sisällä on puhuttu jo uuden tukipaketin lanseeraamisesta, ja korkojen nostoja ei voida aloittaa siinä kohtaa, kun talouteen syydetään sitä uutta rahaa, koska rahapolitiikan kiristäminen ei onnistu, jos samaa aikaa työnnetään uutta rahaa toisaalla markkinaan. Eli epävarmuus varmasti jatkuu sijoitusmarkkinalle, ja se tulee näkymään rajuina hinnan muutoksina suuntaan ja toiseen, mutta tällä hetkellä on tosi positiivista katsoa kryptomarkkinaa, siellä on bitcoinissa nähty kova nousu, mutta myös joissain altcoin. Projekteissa on nähty kovaa nousua. Muun muassa tämän viikon isoin nousija on terran Lunatoken, Top 15 listalta. Sitten sen lisäksi myös ukrainalaisen Sasha Ivanovin tekemä projekti Waves on viimeisen viikon aikana noussut ihan todella paljon ylöspäin. Itse olen jatkanut säännöllistä kryptosijoittamista koko tämän vuoden ajan pistänyt Bitcoinin ja Ethereumiin molempiin rahaa, mutta tässä lähiviikkona mä itse enemmän satsannut pörssin puolelle, mä oon pistänyt rahastoihin ja osakkeisiin rahaa, koska mä oon kuitenkin tehnyt viime vuonna jo tosi paljon sitä mun kryptosijoittamista, ja täytyy välillä muistaa pistää muihinkin sijoituksiin rahaa. Ja eilinen jättimäinen Bitcoin nousu tuli samaan aikaan kuin pörssissä, lähinnä tallattiin paikallaan ja Helsingin pörssi esimerkiksi tuli alaspäin. Ja viimeisen vuoden aikana Bitcoinin hinta ja kryptojen hinnat ylipäätään on liikkunut tosi vahvasti, varsinkin teknologiaosakkeiden mukaan. Ja nyt eilinen nousu oli pitkästä aikaa sellainen nousu, mikä ei tullut siitä, että me oltaisiin saanut samanlaista nousua myös teknologiaosakkeissa. Ja sitä on nyt jännittävää jäädä seuraamaan, että jatkuuko tämä Bitcoinin eriytyminen teknologiaosakkeista vai palataanko me samalle uralle taas hetken päästä. Kun saadaan seuraavaksi liikettä johonkin suuntaan, niin täytyy tarkastella, että mitä jompikumpi siihen sitten reagoi, kun näitä liikkeitä tapahtuu. Ja kaikkien näiden hinnan liikkeiden muiden Keskellä. On myös kiva nähdä, että kryptovaluuttasijoittajat ja markkina ylipäätään on halunnut lähteä auttamaan Ukrainaa tässä sodan aikana. Nimittäin Ukrainan virallinen Twitter-tili oli jakanut tässä joku päivä viralliset lahjoituslompakot Bitcoinille ja Etherille, ja näiden kautta on lahjoitettu jo monenkymmenen miljoonan dollarin edestä kryptovaluuttoja, jonka lisäksi monen projektin perustajat ja muut ihmiset on ilmoittanut, että jos ne luo lompakon jollekin toiselle kryptovaluutalle, niin ne on valmis mitä myös lahjoittamaan sitä sinne entistä enemmän. Mutta sellainen update Bitcoinin ja kryptojen hinnan liikkeestä. Itse on tosiaan koko ajan jatkanut säännöllistä sijoittamista kryptomarkkinaan. Nyt viime viikkoina en ole pistänyt ihan hirveästi sinne, kun on pistänyt sijoituksia enemmän tonne rahastoihin ja osakkeisiin. Jos sua kiinnostaa lähteä sijoittamaan bitcoiniin tai kryptovaluuttoihin, niin mä linkkaan kaikki palvelut, mitä mä itse käytän tonne descriptioniin. Mä linkkaan myös tähän loppuun videoon, että miten siihen bitcoinin oikein voi sijoittaa, jos et löytyy aloittelijoita, joita kiinnostaa lähteä sijoittamaan tähän kohteeseen. Pistä tykkäysnapi tuosta alta, kanavatilaukseen siitä vierestä ja me nähdään ensi videossa tyypit.